Moi, tänään pelataan... Tää alkoikin sitten. Tänään pelataan Murder Mystery. Siis tänään me pelataan Murder Mystery private serverillä. Eli Dannoin mun ja mun kaverin. Eli Joo. Apua. Oi Jeesus. Mikä? No nyt tää mikki toimii. He... Oliver, et koitakaan. Et koitakaan. minä. Oi! Oi. Mennään mappin ulkopuolelle. Missä Epua? En tiedä, mutta sä olit aika lähellä, että sä pääset musta ohi. Oliver, sä olit äsken tässä huoneessa, mutta sä et nähnyt mun. Oi juma. Skibidi toilet, skibidi. Oi juma. Mitä Good boy! Tuo ikkuna auki. Ai joo, okei. Miten menee? Miten menee? Ai. Miten menee? Mille base. Milbase. Syökää jäätelöä kesälomaa sitten kun se alkaa. Nom. Mä oon jo syönyt. Niin mäkin Ja oon sen. annoin. Mä söin mitä? Jäätelökiska on jo auki siellä. Niin on, mä tiedän. Me ollaan käyty siellä. Ihan oikeastaan ihan pest. Miksi mä saan koko aika innocentin? Nom. Mä oon innosentti. Mä oon innocentti. Eikö En oo niin? innosentti. Minä oon innocentti. Mä luulen, että mä oon innosentti. Oliver on taas mullodi ja mä oon innocentti taas. Niin on. Mä luulen, että sulla on. Eli siis murderi pitää antaa innocentin ottaa ase. Oteta paperitilta se riippuu. Niin. Oi jee. Oi. Aika hienoa katsoa tätä ohjelmaa. Mitä te teette täällä? Mitä mä teen? Mä vaan syön jäätelö. Oisko tää poppari mulla täällä? Ei kun parempi jäätelö. Nyt tulee parempi jäätelö. Nom. Et tapaa mua, kun se oli säännöissä privalla. Kun mun pitää saada toi himputia sen, niin elämä tuu voittaa. Noin. Oota. Kattokaa tätä. Me on. Pim pam pom. Oota. Mä haluan aurafarmaa. Pim pam pom. Voi ei toimi. Pim pam pom. Voi. Pim pam pom. Pim pam pom. Pim pam pom. Miten mä en osu? Pim pam pom. Nyt osuu melkein. Pim pam pom. Oota, mä oon kokeillut. Pim pam pom. Miten se ei osunut? Sano pim pam pom pelipom. Pim pam pom peli pom. Oota, ei Mitä toimi. se vieläkään? Pom. Pim pom pom peli pom. Oo, se toimi. Se toimi. Ja hyvä jäätelö. Aura varmaan tässä. Pim pam pom peli pom.
Otetaan pankki. Eikö otetaan tää? Otetaan hospital. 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 Sä valitse. Dan. No, mitä? Pause. Nyt on randomi joko... Halleluja. Kertokaa mitä te ootte. Mitä? Mikä tää puukkomu inventoirissa? Mä oon innosentti. Mikä tää puukkomu inventoirissa? Okei, sä oot mulle silloin. Vai onks tää voiveitsi? Juo! Apua, apua. Oh my god. Yes sir. Oi jumala, kuinka hieno elokuva. Ui! Vitsi kun mulla on niin surkea aivi. Oli. Oota sanomassa mitään. Pim pom pom peli pom. Dannoi. Pim pam pom peli Minä pom. heitän tän. Dan. No, Vois sä sitten... pim pom pom peli. Pim pom pom peli pom. Muista 15 minuutista. Joo. Pim pom pom peli pom. Pim pom pom peli pom. Miksi? Pim pom. Ai saa! Sun näyttelee Mitä? Hessu. Hessu. Mitä Hessusta? Näyttelee. Hessusta. Hessu. I'm here. En anna sun päättää. Mä oon ei. Yes. Sir. Koska sä olisit ottaa saman niin kuin mä. Kukkol kuningas Oliver. Paun. Mä oon innosentti. Miksi sä kerroit, eikö niin? Ommakaan tulo innosentti. Moro äijät. Kohta tulee toka semmonen... innosentti. Kohta tulee semmonen haaste. Tän Mä oon Mattin murderi. jälkeen, että... Tän Mattin jälkeen, että... Ei saa kertoa mitä annetaan tappaa kinettua. Mä oon murderi Oliver. Mulla on ase. Tän Matsin jälkeen. Mulla on ase, mä oon murderi. Okei. No ei nyt voi. Tuolla on se mun jos oli täällä. Ai. Mitä? Mitä just tapahtui? Tapahtuu. Me molemmat kuoltiin. Nyt on se haaste, että saa tappaa mitkä haluaa, ei saa kertoa ja niin. Nyt on se Miten me tapettiin molemmat? En mä tiedä, me molemmat kuoltiin. Aika outoa. Sä varmaan heitit ja sit mä ammun samalla. Mä löin ja sitten niin. Aa. Otetaan hause 2. Ankat on vapaana, joutuu niin tuolla ulkona eikä kukaan vaati. Voi, mä oon. I am dead. Ainakin katsotiin, että onko mä dead kohta. Mikä toi oli? Mikä toi ääni oli? Mikä tuo on? Mikä tää ääni on? Oliver, teet sieltä tää ääntä. Mitä tulee?
Se on Oliverin radiosta. Kuka on seriffi ja kuka on murdi? Hyvä musiikki. Oh no. Posterin tuon. Ei saa hyppää. On linnu. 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 Vaikka linnu. Mua pelottaa. Ei mitään ihme tapahtuu. Oliver, ammu Hyvä sitä. musiikki. Sä pystyt siihen, Oliver. Sä pystyt siihen. Sano pim pom pom peri pom. Älä hypi koko ajan, Eku. Noin. Miksi se radio loppu? Juuri kuulee. Noin. Pim pom pom peri pom. Mikä? Mitä vi? Mitä just kävi mun näytely? Ihan sama. Mulla Pim pom pom peri pom oli mun... on mun... Mikä kautta 15? Mikä kautta 15? Mitä se tarkoittaa? 11 kautta. Ei kun siis 12 kautta 15. 1/3 tarkoittaa 301. Nervi. Mitä? Oota hetki. Para pastu. Joo. Mitä missä oli mä tein? Joo. Oliver, miksi sä ammuit sun kaveria? Ja kun Kysymys. te olette paikoilla. Ei kun mä olin se takana vaan. Katsomassa, että mä halusin, että sä ammut sitä, niin mä voittaisin. Se ei tää toimi. Mikä ei toimi? Tämä. Terrario. Pitti. Epu pelaa. Mitä teet? En pelaa vielä. Muistaaks sä akku? Älä. No niin, seuraavan kerran pelaa. No miten menee? Miten menee? Onks sulla asia? Joo, mulla on asiaa. Ai! Mä oon kalju! Oh yeah boy. Yeah. Voi Jeesus. Ui, mä saan pizzaa. Oi jumala, ota Oi se jumala. pizza. Nyt kyllä syön. Pim pom pom peli pom. Pim pom pom peli pom. Pim pom pom peli pom.
Pim pom pom peri pum. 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 Minne se meni? Tuleeko se tuolta? Se vissi tulee tuolta. Vissi tuolta se tulee. Mä veikkaan. Missä sinä oot? Itse asiassa 4 kertaa 4 on. Tää video loppuu nyt tähän, eli heippa! Heippa! Heippa!